Kumoron. Sitä on lähetty tuota vettä teen. Sen verran alkaa nämä runkotiet tuota kantakaosa nämä kantanut tieten niin voi. Ovaa. Päästivät nyt ajamaan tänne. Ei tarvi asfaltilla olla. Siinä on tuota harvennussavota on tuossa ja sitä eilettä jo ajettiin eilettään 6 kuormaa, sitä käytiin kaikkia hakemassa 3 autolla. Nousee pikkusen tommosen. Jaa, tänne on koneen miehet mennyt mehtään, kun näkkii viimeisimpinä. Kaivattanut vähän henkilöauto tuossa mäessä talvaa auto. Tämä ei järin vanha tie oo tämä. Tämä on varmaan minä luulen, että onko peräti viime kesäisiä tekoja. Ei, on tämä ehkä vähän vanha. Eikö nää taisi toisa 2 vuotta sitten kesällä tehdä näitä. Sorastivat silloin, kun ne ajoivat tuohon. Mä ajettiin tuosta tältä samalta seudulta eri tien varreista tuosta, niin ne kippiautot tässä ajoivat silloin rallia estä. Melko hyvä on poistumaan tässä. Melko sakkeasti on puuta tuossa. Minä ei tämä mikään ensiharvennus olekaan, mutta kuitenkin. Siinä on 1, 2, 3, 4. Sitten tulee 8 kuormaa. No joo, minä palaan kääntelemään. No joo. Pannaanpa siitä tuota pikkutukkia kyyttiin. Menne tuota massaksi tästä lanssista, kun ne on tuota. Niin kauheat määrät on ulos ahoilla noita pikkutukkeja. Ne oli kääntänyt ne tuota sulleeksi. No ei tässä nyt paljon ookka. 2, 3, 2 kuormaa vähän reilu taittaa olla. Siinä tulee nää koko ajan lisää tietenkin. Oli kuulostanut, että ne se ajettaa sinne. Laitun pitkästä aikaa tuon hikipantateli ennen kameralle. Ei aina ottu puomi. Puomissa kiinnittu. No niin, katsotaanpa nyt. Mä käytän kädessä tuota. Nyt taas se on semmonen. Kun se alaspäin on. Tuo se piti laittaa vielä tuo
No. Mä värkkäsin viime viikolla se letku, silloin pyörähti auki. Tämä on perkele, kun se on niin hias tämä. Kun se yhdellä kilolla juoksee tuo. Saisi olla, että kun se pitempään painetaan tuota, niin se alkaa se muutama sata kiloa, jos se menisi tuolla yhdellä kilolla. Ja sitten se alkaa hyppimään vaikka satoja kiloja. Tämä on vähän semmonen hitaas tämä Tamtronin laitto. Mutta eihän sitä ihan se kaksi, mitä se vaan, 2000. 2300, kun se heitti. En minä pääs siihen, kun 900 kiloa vaan lähemmäs sitä. Pitää käydä joka tapauksessa kahtomassa vielä tuolta auton vaakosta, että ei tyhjiä, että no ei tässä ole ajomat hirveä, mutta tyhjiä niitä laittaa enempää. Niistä ei kerran. Rahulia saa. Painavia. Joo, se alkoi meillä tuota tuluva homma helpottamaan. Se on laskenut nytten tuota paljonko oli ollut. No niin, kun mä olin kahtavina nyt aamulla, kun tuli, niin siinä mitä on niitä latoja siinä matkan varrella sen peltolla. Eikä tuo liki metri oppiaan tullut alaspäin. Se on siellä Tornio, jossa mennään tuonne Tornion päin. Jonkun matkaa sinne. Mikä se on? Matkakoskihan se on se muuan koskipaikka, niin tuota, siinä se on niinku virallinen mittauspaikka. Siinä oli puhelinnumero, mihin pystyi soittamaan ja kysymään. Tai ne sanoo se automaattisella, niin kuin sanoo. Sanoo tuota kuulemma, en minä itse siihen ole soittanut. Mutta se on vähän semmonen neiti aikasysteemi, että kun soitti siihen numeron, niin sanoo vaan veen korkeuden, niin 6:20 kun se oli ollut. Nyt korkeimmillaan. Ja se on tuota. Minä en tiedä, onkaan joku 1.5 metriä paljon, on se normaali. En ole kysynyt koskaan sitä normaalin veen korkeutta, että mitä se on. Melkoisia tuhoja on osalla käännyt tuossa. Tapa asiassa mökit hänne on siellä kuulemma ollut tuolla vähän ylempänä tuosta meidän kylän tänne. Puoleen väliin ikkunaa kuulemma vettä ollut. Sisäpuolella siis mökki. Ah.
Nää on tyvekkäitä, kun ei mennä asettua, ei millään. Ja tie on Suomeen vielä poikki, tansa niinku se on, ei se poikki ole vissiin mennyt, mutta suljettu se on. Suljettu, että siitä ei pääse, sen puomella estetty. Siinä on ollut vähän kuulemma hankaluuksia töihin päästä tuohon meidän kylälle, kun on paljon kulkee tuosta Ylitarniasta Suomen puolelta, niin töissä tuossa Matarengissä, niin siellä ovat kuulemma venneen vesijätteillä, minä ainakin on kuullut, että ovat tulleet töihin. Päässeet kuulemma ihan pihalle asti työmaalle. Harvoin sitä perkele vesijätillä saa töihin ajat ja pääsee vielä oveen eteen melkein. Eikä varmaan moni nyt pääse kokeemmaankaan enää. Ei välttämättä kukkaan meidän sukupolvesta. Pystyt tuota kokeemmaan tuskin tuon. Tämä oli... Nämä viranomaiset sanoo, että tuota... Tämä tuli niinkö yllätä, että oli se tievos, että tulee tuluva tietenkin, mutta että se näin valtavaa tuli, kun sä ennustivat, oliko se viikkoa ennen tuota tuluva huippua, niin nehän sanoivat, että tulee semmoinen tavanomainen tuluva. Se yhtä äkkiä pompsahti. Yhtä äkkiä pompsahti se vesi. Joo, siinä alkaa olla jo 14 800. Jätän tämmösen siihen, katsotaan tuolla takanipulla, että mitä se näyttelee, kun se tuo kärry näyttää oikein tuossa auton vaakassa. Tämä näyttää se auton vaaka, mutta ei tarvitse autosta jousia nostaa ylös. No, hekö jäät on tullut. No, mennään tänne tyhjää tänne eteenpäin. Mitä kerran tuossa oli tarjolla. Sopiva kooralli.
Tuli hasaarti, kun vilikasin tuota vaakka syrjäsilmät. Savotalle pää. Ei oo eväskori kädessä, kun ne levittää tuota. Ne kyllä koskaan kyllä noita, mutta ei ne saa tuota taukoja pitää koneessa, nehän ajaa tuohon. Niin oli ne elettäni, kun tässä ajettiin, niin kyllä ne tuohon. Justiinsa tuli niinkö ruokatunnin aikaan, niin kyllä ne koneet oli parkissa tuossa kämpän vieressä. Kämpän vieressä tuonne kämpässä kahvittelevat ja syövät. Pienelle kuvasuhteelle tuo kamera nyt. Tulee katsottua tuonne alaspäin aina, kun lähtee uutta kouraa hakemaan, niin sitä kahtoo jo tuonne pinnoon päin koko ajan, että mistä ottaa seuraavan kourallisen. Kouraa tarvitsisi seurata, että missä se on. Tarkemminhan se sattuu, kun katsot tuonne pinnoon. Tyveet on tänne päin. Saadaan siihen. Niin se vaan aurinko rupesi paistamaan. Yöllä oli hivattanut vähän vettä. Se on melko kylmän kallossa. Ja on tämä ilmasto nyt. Sortsit jalassa, niin tuntuu vähän sen tuota raikkaa. Olkaa heitä, kun oli sammalta tuolla, että tämä nuo postineet. Ei tuossa mehtätiellä kuitenkaan lennä pois. Ne on tuolla asfalttitiellä sitten lentää jonkun tuulilassiin. No,
tuli vähän semmonen mönki ja kuume, minä en tiedä. Mainotteli vähän, että olis kelekan vaihtas pois. Näyttää enempi katsoa, että mahtaa, että mönkiästä olla hyötyä. Ja enempillä pystyy ajamaan kuin kelekalla. 18 jo puoli tonnia, käymään mä kahtomassa, mitä se pahaa. Tuossa on kahteli, niin meidän kylällä on siinä. Myytävänä niitä CF-motoon. Niin tuo pikkasen liikahtaa taakse. 18,8. Sehän on sinne. 400 killa. Antaa olla se siinä. 18,494. Tulos 7 oikein on. Niin se mönkiä homma, niin kahtelin, ei paha hintainen oo ja kovasti tänne on laittanut niitä CF-maton mönkiä. Tuossa meidän kylällä olisi 300 kilometriä ajettu, olisi vaihokkina siinä liikkeessä 8,5 se taas on. Mikä se C-Force se oli malli. Kiinalainen vehehän se vissiin on, mutta mikäpä se ei ole sitä nää päällä. Eikö Volvokin ole kiinalainen, ajaa ne jotku hullut niilläkin. Maapallon kappaleita lähde kovin paljon. Jää sinne joku juurakko. Sillä olisi näppärempi tehdä kun sun puskulevysarja siihen vielä. Niin. Oi helvetti mikä. Miten se tuommoisen otti matkaa ja minä mukaan sievästi tuli. Luen puskusarja ottaa siihen mönkien vielä, niin sillä on tuommoisen. Muutama sentin lumea aina pukkaa pois, ei tarvi lingolla
Lingolla alkaa touhuamaan. Lingolla linkoa sitten, kun on enäämpi lunta. Oh, mä nämä toiseen laittaa. Siinä on takalaita on alempaa. Semmosenaan. Pannaanpa se vielä tuon. No. Eipä se mennytkään se tuon. Hätää sen nosti, kun jäi alimmainen puu tuonne semmoisen pinsettiotteeseen. Ja vissiin on kuljetusmessutin nyt tulevana, tai varmaan, onko se, kun minä julkaisin tämän videon, niin menneenä viikonloppuna. Eipä ole tullut käyttöön, niin jos yhden kerran on käynyt, oliko se 15 vuonna Helsingissä kävi. Oikein semmoset meikäläisen juhlat. Petkossa jonkun minä kaksi kertaa käyn. Se tahtoo olla, että kun se on viinahomma ja sama ala ihmisiä paljon samassa tilassa, niin tahtoo eskaloitua ne tilanteet. Niin. Tahtonut viisaammaksi jäädä tuosta pois niistä. Pystyy seuraavalla viikolla vielä kättä nostamaan. Ja mitäpä noita... Netti on täynnä kuvia kaiken maailman vehkeestä. Nyt kannattaa 100 kilometrien päähän lähteä kahtomaan. Joku oksahanka tieten oli kooraa vasten. Ei se halua luistaa, enää luista. Neljä ja kuusi. Tää alkaa kaiken järjen mukaan olla.
autoon vielä, paljonko siinä oli. No, vaihtiko nyt se vaihtui? No 15, se 14 ja 8 on autossa. Ei tarvii paljon enempää laittaa. Uskoisinko minä tälleen ihan niin kuin näin? Onko se muuten... Pikkusen on niin herkällä tuo taaraus tuossa, että se pikkusen kiloja näyttää. Pannaan vaan. Pannaan nuotusta. Ja varmasti on 50 ja 900. No, miksi ne tuo? No tuohon ei tarvitse tuo tuohon. No, eihän se siihen mene. Kuseksittu ja kahviteltu. Saavi lähteä tuota lasetta. Paljonko tässä oli näitä? No joo, eipä näitä minä tätä tarvinko näillä pikkutukkeille muuttaa tuota tievaraston määrää, mutta eipä se tuota aika hyvin se passaisi.
Aika hyvin passaa, kun ne on omalla rivillä nuo pikkutukit ja nämä kuten niin lähetetään tuolla massarivillä nämä havukujun rivillä nämä tuonne tehtaalle, kun se ei tuo pikkutuki puutavaralajikoodi ei toimi tuolla tehtaalla, kun tämä ei ole sen tehtaan mehtiä minne tuota viiä, niin se on. Eri virman puita viiä eri virman tehtaalle. Mä sitten tuolla tehtaalle, kun viiä tehtaa omia puita, niin sinne pystytään viemään ihan kaikkia puutavaralajeja. Se vaan pitää muistaa laittaa aina sinne kuusi tukkia viiän tai pikku muutama kourallinen mäntytukkia. Pitää vaan muistaa mitata aina sitten omalla niin kuin puutavaralajilla sisään ne jokainen puutavaralaji, että isännät saavi maksu sitten niistä. Että tuki, saavat tukista tukiin hinnan. Ja paturiväkin. Tässä on vähän tuota tiukanlainen. Jotain nyt sillä on tiukka on kääntyminen, vaan sisälaita on melko pehmet siitä, kun ne joku oli käynyt maanantai-iltana käynyt hakkeen, niin siitä oli maitokärryn rattaat mennyt melko laijasta tuosta. Kierrättelee tuolta. Tämä on vähän semmonen kumimaisen oloinen tämä pätkä tässä, vaan onneksi on paksusti tuota sorraa ajettu tähän. Ei varmaan kestäisi tämä kohta, jos olisi samanlainen kuin tuolla eilenpänä. Aurinko heti alkaa killottamaan tuonne. Tässä E2-nen monikaan minä tyhjään yhden pykälän isommalle. Näyttää, että tässä ei ole tämmönen pikku nikara tässä lähtiessä, vaan helvetti se nostaa tuonne kämpälle asti koko matka. Auto pitäisi olla tuossa mutkan takana odottamassa. Ja siihen eilen nosturiin jätiin vaan melko värkkääminen on sen risteyksen jättää, kun se pitää katkaista. Ja ei ole tuota sivulle jättävää telinettä.
meidän nyt toiseksi, tällä hetkellä niin toiseksi uusin Mersu. Tuolla ajan silloin kun se tuli uutena, niin nää ajoi sillä vuojenhan minä sillä ajoin. Ajoin minä sillä vähän toista 100 000, hetkinen, vuosi. Joo, se ensimmäisen vuoden ajoin sillä vanhalla Mersulla ja sitten seuraavana syksynä tuli tuo. Kuin perkeleen pitkään minä. Niin, joo. Joo, minä olen joku 100 000 aion tuolla silloin uudesta asti. Sitten tuli tuommoinen neliakselinen 730 kaani ja sillä ajoin talven yli, se seuraavan talven yli, tai syksystä talven yli. Ja sitten hävitettiin se 730 ja ajoin sitten joku kolme kuukautta taas tulla tuolla kivireillä ja sitten tuota. Sittenhän minä tällä lähdin sinne etelään ja nyt minä olen tällä vuoden. No itse asiassa vuoden on aika lailla ajanut tällä autolla. En ole. Yhden kuorman kävin talvella tuolla autolla tuolla Mersulla viemässä, kun se piti saada tyhjäksi. Ja mikähän siinä oli? Olikohan, että ne tehtaalla oli stoppi tuli ja se piti saada viettyä se kuorma, niin minä kävin sitten yhtenä yönä viemässä se kuorma. Sen verran minä olen joutunut Mersulla vielä ajamaan tuossa. Ylikuumeni tuo kamera. Minä tiedän, se vissiin johtuu tuosta. Tästä jaas on vielä päällä mulla tämä mikki. Tämä mikrofonin vastaanotin, kun se on tullut USB-C:llä kiinni tuossa kamerassa, niin. Se vissiin sen takia kuumenee, kun se tuo. Se on niinku tuo vasen reunatusta kamerasta tuli kuuma. Vissiin kun se samalla lattaa tuota vastaanotinta, niin totta se ei oo tarkoitettu samalla lailla kuin sen 3,5 millisen. En minä aika tuosta kamerasta ole löytänyt semmoista liitin, jotta siihen 3,5 milliä se plugi passaa tuohon. Ja minä olen tuosta samasta reiästä, mistä ladataan tuota kameraakin, niin siihen samaan saatanan töpseliin on laittanut tuon pistokkeeseen tuon mikrovuodin vastaanottimen kiinni, saa minun ääni kuulua. Harmittaa jättää nosturin perästä, kun nosturin päällä menee kuin sukkasillaan ja sitten kun nosturi heität pois, niin se on kivirekin joskus. Ei aina, mutta joskus.
nyt jotenkin tuntuu semmoiselta tämä kuorma, että se tuota nosturin kun jätän pois. Se ei rulla, ei yhtään. Tuossa vasemmalla puolella on vanhaa mursketta, mitä ne joutuvat kaivamaan pois tuosta. Tai tästä tieltä. Niitä on näitä läjityspaikkoja tässä, joka kuin mahoton tässä tien varrella, kun ne tuota joutuvat se pari kertaa vaihtamaan nuo murskettuun. Niitä on tuota läjityspaikkoja, vaikka kuin mahoton tässä. Vaan se, kun kahtoo tuota murusketta tuossa, mitä on noissa kassoissa, niin näkee jo silmällä, että ei tuo niinkö ole. Saa jotta semmoista helvetin savikiveä varmaan. Niin ne sanoo, että jos 10-15 vuoden päästä, niin häipynyt tuolta asfaltin alta se muruske, jos vesi syönyt sen kiveen. Tämä on ihan, tämä on jo oikeata niin kallio murusketta, mitä on tuo runko tullut. Eväskorista muuten on. Jos joku tietää, joka tekee tai myypi noita tuohikoreja, ihan oikeita puuautomiisten tuohikoreja eväskoriksi, niin saapi ilmoittautua. Ostan varmasti yhden, mulla on. Mulla on tuo noista singeleistä kasattu tuo, tai punottu tuo kori. Ei tuo on kestävä kuin helvetti, mutta tuota, mä oon jonkunlaisessa maasto-olosuhteessa, niin ei pysy pystyssä tuo, kun se on kappe. Se on pitkä, mutta kappe. Niin, tämä on vähän semmonen joku 25 senttiä, minimissään 25 senttiä kanttiinsa. 25-30 senttiä, 27 senttiä jos olisi, se olisi varmaan aika semmonen fantasti. Tämä on kyllä kestävä ollut tämä singeleistä tehty tuo on. Minä taasin ostaa sen. Olisikohan ollut ensimmäinen kesä, kun ajon puita sillä. Se on 2000. Tai niinku seuraava kesä, 2001. 2001 kesällä on ostanut ja tuo ihan ei. Tuosta ei ole mit. Muutamassa kohtaa on muutama tuommoinen muovi piikkitörrö, että on irronnut noista singeleistä, mutta aivan siis niinku virheitä voi sanoa. 22 vuotta vanha kone. Tuossa ei mitään muuta miinusta ole kuin tuo muoto vaan. Se on tälleen, kun se on 45 asteen kulumassa tuossa lattialla tuo kori, niin se menee täällä normiolosuhteessa aijassa, mutta sitten ja metässä ei se on oltava noin, mutta metässä se ei, jos se heiluttaa pahimmolle, niin tahtoo vaan olla, että se kaattuu joskus. Poikittain tai pitkittäin sitä ei pysty laittamaan, kun se kaattuu. Tulee se, kun se on 45 asteen kulumassa tuossa. Saatana noita lintuja. Eikö nuo perkeleen ällön metässä pyssä? Menehän yli tiesi. Kohta saanut
tälle keväälle, niin alkukesälle, niin enempi jarruttaa noita lintuja kuin poroja. Tuosta vähän se tukkeja tässä on. Onko tämä väljennyshakku, kun tämä on ollut tämä aika järreän näköistä. Tässä on vähän harvennus on. Paastelemaan.
vettä. En ole kyllä säätietojakaan, hyvin harva tulee säätietoja katsottua. Yleensäkään niin ei tarvi niistäkin ressiä ottaa. Näkee minkälainen verhot aukaisee aamulla, että mikä on se keli. Se oli täyspino se, että saa ottaa hanskat, mutta saapi nettinkejä näkemään. Väljennystä tuosta tehdään. Väljennelti tuolta mehtää tuossa. No, tää on lyhyenä päikkää tukki. Tehty sillä tavalla, niin kuin olisi enempikin tolppia autossa, päätä on hakattu palaa.
taitas olla tuo pätkä tuota keskellä. Thank you.
täyteen ja menoksi. Tyhjiä alat kattu. Tunteja vokoottelee mun. Tunteja vokoottelemalla laitapuita lakkaamalla. Thank you.
piilottelee tuon keskelle. No hei, niin tossa. Tossa kato, kyllä niitä on tuon varalta kuitenkin. Tuolla etelässä kun oli, niin niitä piti tota... Niitä piti kätkeä ja kuorman kylkiä niin harjalla harjata, että niistä ei tossa noumista. Tai vesisatteella aijaa. Ja heti tuli kirveellä naputtelemaan tuota. Kuorman kylki, jos näkyy vähän kättä, oli valakosta tuota nipun kyljessä. Jauho kasoja. Välittömästi äijä kirveen kävi hakemassa. Teki blow kontrolli tukkeen, eli sinistymistarkastukset. On kuin syvälle ne on mennyt. Kuin syvälle on kuivaa osa pintaa. Ne oli semmoisia vesisaikkuorma. Vesisaikkelille sopivia kuormia, semmoset puut. Ne ei tyhjiä ruveta kattelemaan niitä puuttoutu matkalla ne puut. Saanut niin viime kesänäkään, niin tota... Ei saanut edes kuormasta ketjuja pois, kun ennen kuin oli tehty se tarkastus. Vaikka oli tuoreita puita, niin ei. Ei saanut, se piti odottaa, että ne kävi naputtelemassa ne nipulut kirveellä läpi. Eläkeläisjätkiä oli. Mittayhtiö äijä. Ja Pilneesin kävi hakemassa mittakopista ja tuli naputtelee, veistelivät muutaman tukin tuota, molemmilta puolilta per nippuja. Siihen tietokoneelle, kun kirjaimen kuorma sisään. Se on se bloona-kohta, eli sinistyminen. Niin ne sanoo sitten aina sen numeron, mikä se oli. Nelonen vaan viitonen, jompikumpi se yleensä. Viitonen, nelonen se on niinku tuore, että siinä ei ole minkäänlaista vahinkoa. Tai niinku tuoretta vastaavaa. Se on se nelosnumero ja viitonen on sitten, että se on niinku lievästi kuivunut. Niin, se on vissiin. Vaikuttaa siihen tukihinnoitteluun sitten. Tietää minkä laadusta tavaraa tulee, niin en minä tiedä maksaanko ne sitten sen hinnoittelun. Eikö se laadun mukaan sitten sen loppupelissä sitten sen puun. Vähän ne isännät täällä saa rahaa ennen kuin puut on tehta. Siksi ne tarkastaa tuossa niin assatehtaallakin, niin pitää talvella niin kuin suomalaiset aatotkin, kun ne tuo puuta tuohon tehtaalle, niin lämmittää. Puhistaa puut, vaikka niille ei noita leimoja on, niin sen ne on vain laadun takia. Näkee minkä laadusta puulla tulee. Mä en tiedä makia maksaako ne sitten sen mukaan. En oo siinä perin.
on kannonpätkä mikä. No tuon keskitän minne tuo tuosta mikä. Lepäälle omiksi. Näyttänyt tätä, tämmöset pannaan nämä lukot tuohon, niin ne ei heilu nuo kahvat. Tässä on samanlaiset napit niin kuin kaikissa näissä. Tuossa on vaan se standby-nappi ja tuolla en tiedä mitä on. Ja sitten en olisi kokeillut pelaako nämä tukijalat. Ei toimi tukijalat näistä nappeista. Työvalot, majakka, lasinpyyhkiä, kusipaka. Me paaston lämmösäätä, hätäseis. Sitten puhaltimen nopeus. Katina on tuo. Vaaka ja... Sitten on tuo... Hifi-laitteisto. Tässä ei ole niinku alhaalta, vaan alaohjausta ei ole ollenkaan tässä nosturissa, se on siksi se kaakosäijä. Sitten jos on alaohjaus, niin, niin tämä nosturin lohko on silloin täällä tukijalkapalakissa ja se tulee tästä. No tässä on letkotuksille reijät valmiina. Niin. Sillä saa vivuut tänne alas ja ne on vaan pyörivillä liittimillä tulee. Tänne nousee torni ympäri sitten. Ja meillä on kaikki, vaikka on mekaaniset vivut, niin meillä on alaohjaukset niissä. Ottaa tuon. Tuo. Montako karraa sinne nyt pitää olla? Onko se 8? 8 karaa se alalohko, niin. Tukijalat ja nuo tieteni pelaa normaalisti ja sitten niille loppuille vippuille saapi käännön noston, taiton ja ylettimen. Niille ylimääräisille vippuille sitten, niin saat ajaa alhaalta niitä. Ja ne on onko ne varttituuman letkulla sitten menee tornin sisästä tuonne venttiilipöydälle. Niin se sitten on, se on niinku, miten se sanoo, onko se niinku hydraulisesti ohjattu, esiohjattu sitten. Niin ei tarvi rimpulla tuolla. Nosturi hitaassa tuolla tehtaalle ja tuolla nostelee puomia ylös. Sen nosturia jättää se. Ei tarvi käydä nosturin kopissa, vaikka on mekaaniset vivut. Meillä on siinä toisessa se uudemmassa tuota, eikö ne on samaa ikäisiä hänne on? Joo, no kun se punainen. Siinä taittaa, en ole edes käynyt kahtomassa niillä häntä, siinä taittaa minun mielestä olla vivut alhaalla ja sitten on kaakosäihin vielä lisäksi otettu siihen. Ja
Siinä on niinku, siinä on Ulsbergin sähköohjaus. Joo joo. Sitten on se toinen niin musta on väriltään se sataakone, ne on 125 molemmat. Niin niin. Niin siinä toisessa koneessa niin on tuota... Joo, täällä on huono kenttä. Miten joku lähtee? Niin se musta niin se on tuota musta setakone, niin siinä on tuota mekaaninen kaksi vipu sitten, eli 2+2. Niin siinä on kans alhaalla, niin onko se 8-karainen lohko, kun se siinä on. Niin, niin siinä punaisessa nosturissa on meillä, niin siinä on niinkö siis tuo lohko, mikä on mulla tuossa puomissa, niin se on siellä alhaalla. Elikkä siinä on täydelliset nosturin liikkeet, kaikki liikkeet löytyy siinä. Mutta siinä toisessa, niin siinä on vain ekstra siivut on siellä alalohkossa, että saadaan niinkö 4 liikettä lisää siihen alalohkoon. Niin pystyy ajamaan alhaalta. Alhaalta. Niin se on kaikilla täällä, kellä on nosturit. Niin, niin tuota, vaikka on mekaaniset viut, niin joka ikisestä nosturista löytyy alaohjaus. Että pystyt vastakäsi nostamaan puomia. Ainakin pystyt nostamaan puomia, jos ei muuta. No, tässä on tosiaan, tässä ei ole niin joku muuta kuin tuo tukijalaka lohko vaan alhaalla. Henkilövaunusta jäänyt tuota urjia täyttiin. No sehän nyt miettelijäksi alako tämä. Tietsikka. No nyt se on. Paljonko vielä? Minä paan karkeasti paan tuota 59 kuutiota paan tuota ennakko. Katsotaan mitä se mittaa kepi. Tuosta tuli päivitys tähän kuljetusohjeeseen, niin en ainakaan minä ole huomannut tähän mennessä vielä mitään muuta eri. Tuossa on kahdessa ikkunassa, niin nuo nappulat on vaihtanut vain eri järjestyksiin. Tuossa niin kuin kuorman lähetys, kun tehdään, niin siinä kahdessa eri ikkunassa nappulat on siirtynyt eri ja kartassa on siirtynyt nappulat eri järjestykseen. Sitten tuossa tuota, kun valitaan, että haluanko lisätä niin eriä tähän kuormaan vai lähetetäänkö tämä kuorma suoraan, niin siihen ikkunaan on tullut. Siinä ennen oli pystyssä ne napit, niin nyt on kaikki vaakatasoissa ne napit. Ei varmaan ole tähän
pintakerroksia ajettu sen jälkeen, kun tämä on tehty tämä tie. Alkaa tuota maakiviä tulla tuolta näkyviin. Semmonen oli se tukilastaushomma, katsotaan vaan lisää myöhemmin.